Ja siirrytään Oravan lähtöön, se on numerolla 33. Tulee kantaja Saksasta, Max Greenwald from Germany. Kraken Sling, Tunnel Clipping, Karen Gnome Holding. Ja sitten Natalie Münster on eukkona ja Banana Plant Farming, Yeti Tracking, Finger Painting. Very funny hobbies, yes. Ja sitten numerolla 34, taas tulee pari Ruotsista. Yes, from Sweden, Carl Chaff from Luleå. Ja Photography, Hiking and Clipping. Ja sitten Anastasia Saitseva from Luleå, Reading and Theater. Very cultural team. Ei muuta kuin welcome, tervetuloa, willkommen. Niin, sanoi, että minusta ulkolaisilla nuo harrastukset ihania, niistä kannattaisi ruveta ottamaan oppia. Me tarvitaan keräilemään parat harrastat, mitä tuo ulkolaiset meille tänne. Niin, että ei ole niin kuin meillä, että niin kuin pilikkiminen ja halohakku. No suuri peitte siinä. Kynsipureista. Joo, vielä on sieltä kumminkin kynsien maalausta, kun siellä oli ja muuta semmoista. Ja nuopureiden neuvominen. Niin, just, joo. Niin, sen ajan yli, mikä nuopuri just leikkasi. Näin se menee. Hyvä. No niin. Paukollemme. Ai et. Max ja Kala. Ja sieltäpä lähdetään. Ja numerolla 34. Ruotsin pari niukasti kärjessä. Ja Ruotsin värit on tuohon poskikin valti. Ja täällä lähdetään peruettia välillä. Varo, ettei ruppe pyörryttämään. Hyvä mies, elää tiet tuolla lailla. Max. Joo, ei mitään. Relax now. Joo, kyllä se tulee, mutta kartta ei täältä nuusta nimittäin tuota hyllää. Se on sillä, että tänä tulo 3-4 Karli on tuolla ykkösellä mennee täällä niin kohti tuota takaisin. Ja tuolla pitäisi muutaman piruetin vetää, kuule tuolla Veshautessa, niin sitähän nousee joku Vespatsas. Katsotaan, miten käy. Nyt ollaan takaisinkannissa tällä hetkellä. Lähdetään kohti maalia tulemaan sieltä ja ensimmäinen kuivaiste odottaa. Se on hirveän kuivana, niin kuin kuivaisteen pitää ollakin. Kukaan ei ole niin kuin mahaa myöten siinä mennyt. Katsotaan, mikä lähtee oikein jalkaan eilen. Ja siinä puoli hypyllä erinomaisen hienosti menee tällä hetkellä. Meillä on Sweden pari. Kyllä se on semmoinen peli, mutta missä on tämä tanssahteleva? Missä on Max? Siellä vesihanassa vieläkin, kun Carl Chaff on loppusuoralla ja Carl lähestyy jo maalia. Ja tekee hänkin erinomaisen hyvän ajan. Meneekö alle 1.20 peräti? Ei. Ihan, kyllä se onneksi tuolla nurmikolla. Siellähän pystyy kaatumisia tekemään ehdollisesti hallitusti. Mutta ei huolta, Maxi on ottanut homma hallintaan äärettömän hyvin. Kato, ettei puttua lakkiseen ja matkan varrella. Kyllä se on selvä peli. Aikoo vetästä tämä homma alusta loppuun, nimittäin on noin puolessa matkassa, ehkä suurin piirtein onkin. Rupeaa olemaan tässä vaiheessa ja kaartaa tuolta sitten tänne meidän katsojimme iloksi koko ajan. Tullaan tuota ensimmäistä kuivaa estettä, katsotaan mitenkä tuota Saksan parilla, että rupeaa tämä homma hoitumaan. Tämä hoituu hienosti kuivaa esteellä katoja ilman mitään tukea lähti, katsotaan homman. Ja kannattaa katsoa, että kiinnittää aina niihin kantoasentoihin huomiota. Nämä on hirveän tärkeällä seikalla. Jannolla oli siellä ihan toisen näköinen. Mutta kyllä se on tämä virallinen kantoasento jäänyt kyllä voimaan. Kyllä harmaa, enää tuota vanhalla perinteisellä kantoasentoa. Ja hienosti. Ja sieltä tullaan. Kyllä ne malli selvittiin. Kyllä. Ei siinä mitään. Alku meni vähän silleen pientäkermassa pyörissä, mutta kyllä se siitä löytyy. Joo, ei ole ihan varma mihin suuntaan lähdetään. Kato, se on ulkolainen Suomessa ja varsinkin Savossa tahtoo olla pikkusen hämmentynyt. Viukasti kärjessä ja Ruotsin välitettä on kasvattu kansia. Päivitetään periuottia väliä. Varmaan teiltä pyörittämme. Hyvää filessä lähellä tiettyä. Kuinka se pitää olla, kukaan ei ole mahaa mielestä.
Helsingissä melkein turpaa Chahlani loppusuoralla. Ja Karola lähestyy jo maaliin. Ja tekee hänkin erinomaisen hyvän ajan. Menee kaa yhden kahden tunnin. Peräti. Se on hirveen kuivana, niin kuin kuivana se pitää olla. Kukaan ei ole mahaa mielessä.